Mä vein ite tonne noin. Sieltä näkee ton ajoneuvo yli. Mihin mä tän jätä? Otetaan, että toimitsija Tämähän on hyvä. Jes, eli 2 ekalle penkille piippu ulospäin. Ja sitten äijä kyyti. Ja torni. Suomeen. Joo, mä lasken vasaran viimeisenä liikkeenä tästä aseesta. Elikkä sä otat lippaa irti ammuttua pikku. Ja sit lasken vasaran pidestä päästöllä. Jos sulle kotelo, niin sä lasket vasaran ja kotelon. Elikkä kädet siihen 50, toinen kahvalle ja toinen siihen päälle. Onko ampuja valmis? Valmis. Huomio! Irti. Koteloi. Narun jatkoksi. Yes. Spinneri ympäri. Ja ympäri lähdetään. Osuma. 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 Sitten lipas irti. Viimeinen hyvä tähdetty laukaus sinne. Sisälle! Hyviä tähdettyjä laukauksia 3 kappaletta. Osuma. Hyvä. Ja osuma. Oi äiti! Hyvä. Aika! Vittu kun se papperi ei tippunut. 93. 4693. Oikein. Ne osu siihen, mutta vähän... Ei se tippunut, se on juureen. No se siihen yläpalloon osui. Juu. Liikkua taakse. Ja kivetä tähän näin. Pistooli. Katsotaan. Tyhjä, liikkua taakse. Tyhjä laukutaululle ja kotiin. Kiitos. Kiitokset.